Moikka! Olen Hanna ja tänään valmistetaan helppo rahkapiirakka. Tarvitset pohjaa varten voita tai leivontamargariinia, sokeria, kananmunan, vehnäjauhoa sekä leivinjauhetta. Lisäksi tarvitset piirakkavuuan. Ja valmistetaan siis ensin pohja, sitten täyte. Ja valmista pohja näin. Lämmitä uuni 200 asteeseen. Seuraavaksi mittaa voi ja sulata se mikrossa. Eli 150 grammaa voita tai margariinia. Ota kulho. Ja sulata voi mikrossa. Ja voi on sulatettu. Seuraavaksi lisää joukkoon 0,5 desilitraa sokeria. Eli tämä on 1 desilitra. Ja laitetaan puolet. Ei kokonaista, vaan puolikas. Eli näin. Ja lisää joukkoon. Nyt sekoittaa. Seuraavaksi lisää joukkoon 1 kananmuna. Ja sekoita. Seuraavaksi ota tyhjä kulho. Mittaa sinne 3 desilitraa vehnäjauhoa, eli 1, 2 ja 3 sekä 2 teelusikkaa leivinjauhetta, eli 1 ja 2. Ja sekoita jauho ja leivinjauhe. Hyvä. Seuraavaksi lisää jauhot muuhun seokseen. Ja sekoita. Ja taikina on valmis. Eli taikina on valmis. Seuraavaksi levitä taikina piirakkavuokaan. Voi levittää myös hieman tänne reunoille. Näin. Sitten paistetaan pohjaa uunissa 10 minuuttia. Eli pelkkää pohjaa paistetaan 10 minuuttia uunissa. Sitten otetaan pois. Kymmenen minuutin jälkeen ota piirakkapohja pois uunista ja valmistetaan täyte. Eli täytettä varten tarvitset
maustettua rahkaa. Minulla on maustettua sitruunarahkaa. Tarvitset kananmunia. Sitruunan mehua. Kuohukermaa. Sokeria. Vaniljasokeria sekä persikoita. Noin 4 kappaletta. Aloita siitä, että pese sitruuna ja halkaise. Purista sitruunasta 1 ruokalusikallinen mehua. Noin. Ja seuraavaksi ota tyhjä kulho ja sekoita siellä 1 purkki maustettua rahkaa. Ja 1 ruokalusikallinen sitruunan mehua. Riko joukkoon 2 kananmunaa. Yksi. Ja 2. Seuraavaksi lisää joukkoon 1 desilitra kuohukermaa. 1. Näin. Seuraavaksi 2 ruokalusikallista sokeria. 1 ja 2. Ja vielä 2 teelusikallista vaniljasokeria. Eli 2 teelusikallista. 1 ja 2. Sitten sekoitetaan. Eli täyte on valmis ja seuraavaksi viipaloidaan persikat. Eli viipaloi persikat. Hyvä. Ja sitten kasataan piirakka. Eli ota piirakkapohja. Näin. Eli sitten kasataan piirakka ja piirakkapohjan päälle kaadetaan täyte. Ja sitten täytteen joukkoon asettele persikan viipaleet. Hyvä. Ja sitten laitetaan piirakka takaisin uuniin. Kannattaa pitää se vuoka, etenkin jos on tämmöinen kertakäyttövuoka, niin ritilän päällä, koska nyt se on aika täynnä, niin se on helpompi tästä sitten siirtää takaisin uuniin. Eli nyt paistetaan piirakkaa uunissa 25-30 minuuttia.